Hello ja tervetuloa seuraamaan meidän ei päivää vaan iltapäivää ehkäpä, koska kello on melkein 3. Eeva tekee täällä smoothieta. Tuleeko hyvää? Tulee, kun vaan keksisi, että mitä niin, mitähän nestettä siihen laittaisi. En tiedä. Kun olisi mehua, niin tuli semmoinen raikas, mutta kun laittaa maitoa, niin se tulee vähän semmoinen tunkkari. Niin, hei, me muuten mietittiin, että tehtäisiin sellainen kikko, että siitä Love Story-videosta tämmönen taktinen veto, että sitten kun 1000 tilaajaa, niin tulee meidän Love Story-video. Eikö vaan? Hymyilen nyt vähän, kun sä oot aina niin tympäätyneen näköinen näissä videossa. Mutta niin, että sitten kun on 1000 tilaajaa, niin tulee meidän Love Story-video. Niin, että niin, koittakaapa nyt sitten vähän panostaa siihen hommaan, että olisi 1000 tilaajaa kohta, niin saatais Love Storya vähän. Ja toivottavasti se 1000 tilaajaa on ihan pian täynnä, koska mua ainakin ja varmaan Eevaakin niin haluttaisiin tehdä sen Love Story-video, koska sitä olisi kiva kuvata ja kiva tehdä se video muutenkin ja kiva julkaista. Niin siksi äkkiä hommatkaa niitä tilaajia, että saadaan se 1000, niin tulee sitä Love Storya. No mitäs näissä, että sä nyt sitten laitoit sinne? Tuommoista punaiset marjat. Siis mä en kyllä tajua, että miten tämä kämppä on, niin kuin tämä on sotkeutunut sen aikana, kun me ollaan oltu reissussa. Täällä ei ollut ketään, mutta... Kaikki kampiot, kun me ollaan tullut reissusta, niin ne täällä ei ollut ketään, kun me ollaan ollut reissussa, ja silti tää on niinku räjähtänyt. Ei vaan täällä on kaikki kampiot, kun ollaan tullut reissussa, niin tuotu vaan eilen vielä tänne ja heitetty vaan tänne. Niin, ja... älä vingu. Tossakin on meikä vaatteita, kun on läjää ja... Niin, että pikkuinen siivoustuokio pitää ottaa tähän. Ja mä lähden sitten viemään Eevan tuota neuvolaan ja käymään itse varmaan kaupasta hakeen. Niin käymään itse sitten varmaan kaupasta hakeen vähän ruoka-aineksia ja tehtäisiin jotakin kunnon ruokaa illaksi. Lilille taas menee erään. Täältä vähän smoothieta. Tää on kivaa tämmöstä lusikoita vaan. Mä otin täältä kunnon lihakynttiin sulamaan. Kunnon lihaa, hirven lihaa. Tehdään jotakin hirvin ruokaa. Tää on kaupasta oikein tuohon vähän lisukkeita, että saadaan tehtyä kunnon ruokaa. No niin, lähdetäänkö neuvolaan? Neuvolaan. Saat sitten kertoa katsojille, että mitä siellä neuvolassa sanottiin. Neuvola terveiset. Kiva tämmönen keli täällä. Tämmönen aika lämmin, mutta tämmönen kostia. Tuoksuu kivalle. Sinne se Eeva meni. Tödii, metsi kävi tuossa kaupassa. Mä aloin tässä miettiä, että pitäisikö joku, se oli tunnin aika Eevalla tuon neuvolla. Kello nyt, se alkoi 4 ja kello on nyt 4:28. Tässä olisi mun pitänyt mennä käymään kutosalla, koska täällä on kuitenkin semmosia, mitkä voi sulaakin, voita ja kaikkia tämmösiä. Että vai oottelenko tässä Eevaa? Ostin, kattokaa mitä mä kanssa ostin. Suomalaisia mansikoita oli myynnissä, oli pakko ostaa yksi rasi. Ai että. Vähänkö nää tuoksaa taivaalle? Haistakaapa. Ai että. Joo, no ehkä mä lähden käymään sen jäkkiä vielä kotosolla tässä, kun tässä on kuitenkin vielä puoli tuntia aikaa. Okei, sitten lyhyt ostoste esittely. Jääsalaattia. Sitten näitä mansikoita. Mustaa koskenlaskia. Näitä mini-luumutomaattia, mitä mä onkaan. Luumu, kiristotomaattia. Maskeja, ai niin ne mä oon jättää autoon. No, voin ne vielä ihmisiin. Ja desinfiointiainetta tämä kans autoon. Voita, kurkkua, persikan puolikkaita. Joo. Sipalia. Hups. No joo, mä oon yrittänyt etsiä, mutta ei sieltä oikein mitään hyviä löydy. Joo, se piti vähän äitiltä kysästä neuvoja tuon hirvin käristyksen teko. Mä en ois tehnyt koskaan ennen ite, niinkö ihan ite alusta loppuun. Oon mä jotakin vähän kotona saattanut pikkasen auttaa. Ja eipä meikä kerennykään yhtään tuolla nyt siivota, kun se Eeva ilmoitti, että se onkin jo valmiina siellä. Lähetäänpäs nyt sinne sitten kokemaan se sieltä. No mitäs neuvolassa? Eikö siellä mitään ihmeellistä? No kai siellä nyt jotakin. No kirjoitettiin tuo raskaustodistus, että voi hakea tuota... äitiyspakkausta. Niin. Joo, no niin. Oliko muuta? No, kuunneltiin sydänäänet ja... Mä kuulosti. No aluksi ei meinannut löytyä millään. Se oli jossain piilossa siellä, mutta kylläpä ne sitten löytyi sieltä ja... Joo. Ja oliko... Semmosta perus. Oliko muuta kuulemisen arvosta näille katsojille? No, eipä. Muuta kuin, että tuo, siis tämä koko rakennus puretaan ja siirtyy neuvolaan toiseen paikkaan. Niin, eli neuvola siirtyy, eikä tässä muuta.
No, lähdetäänpä kotiin laittaa ruokaa. No niin, nyt Metsi alkaa käsittelemään tätä lihaa. Tästä vaan nyt koetaan huolla semmosia lastuja. Tää on hyvinkin, tää on vähän kohmeinen, niin sika on helppo vuolla näitä. Siellä on nyt kuulkaa lihat. Padassa on pikkusen paljon tulee kyllä tämmöiselle porukalle tuota, mutta onneksi huomenna tulee joku vieras kyllä ja pitää pyytää jotakin käymään syömässä sitten. Laitetaan pikkasen voita tonne pataan ja vähän ruskistetaan ensin tässä liedellä näitä pikkasen noita pintoja kiinni tuosta ja sitten laitetaan uuniin. Tai tietenkin laitetaan nestettä sinne vettä kanssa ja sitten uuniin. Sitten pistetään tänne tätä vettä sillä lailla, että tulee tuohon pintaan asti. Ja sitten ei muuta kuin uuniin muhimaan. Kansi päälle ja että muuten tuoksuu jo nyt hyvälle. Niin joo, ja me kyllä heittää tonne tässä vaiheessa pikkasen mustapippuria ainakin ja varmaan vähän suolaa. Se kerkää hyvin maustua siellä uunissa. Meillä tulee tästä kyllä aivan tommonen iltaruoka, kun tuo 2-3 tuntia on taas muhuja tuolla uunissa, niin kello on jo nyt melkein 6. Eipä se haittaa. Kiva syödä illalla hyvin. Tässä on nyt se tosiaan 2 tuntia aikaa ennen kuin voi alkaa tekemään mitään muita lisukkeita, salaattia ja pottumuusia ja tämmöstä, niin tässähän voisi nyt siivota tämän kämpän sillä väliin oikein kunnolla putin puhtaaksi. Miten siksi siivota, kun Eevalle on tulossa joku kaveri? Kuka se on tulossa? Sinun? Eevan siskon tyttö on tulossa tänne huomenna, niin pitää sen takia siivota. Jees, me saatiin nyt vähän siivottua. Hei, kattokaa mitkä me ostettiin vasta. Tällaiset rattaat jo valmiiksi. Emma Jungan tämmöiset valkoiset nahkaset kivat. Häntä voisi vähän pestä tätä nahkaa tai jotakin sotkua, mutta tämmöiset kivat aiheet. Näittenkaan kiva lähteä vaan käveleskelemaan tonne pihalle ihan tyhjänä. Sitten pääsee ilmaiseksi joukkoliikenteen noihin busseihin, kun menee rattaitten kanssa, niin voisi vaan mennä. Niin pistetään Lili tonne kyytiin ja lähdetään matkustaa busseilla. Tai siis vaan toinen meistä pääsisi, toisella pitäisi olla bussikortti sitten. Nyt Metsi koittaa olla pikkasen aikaa reipässä, tehdä vähän koulujuttuja. Tödi, Metsi tekee tästä pikkasen salaattia, meille päästään sitä kohta syömään. Ai että mikä tuoksu, täältä sitten laitetaan sinne mustaa koskenlaskia juustoa. Mulla on ollut niinku tänään ruoanlaittovuoro ja Eevalla on ollut leipomisvuoro. Ja se täällä tekee jotain keksejä, ai että suklaakeksiä. Mitähän mä huomannut? Ai että, nyt me päästään nauttimaan tästä ruoasta. Mamma. Mä voisin alkaa lopettelemaan tämän videon, mutta pakko ensin maistaa tää lihaa, että voisitte kertoa teille, että millä tää maistuu. Lilikin haluaisi lihaa. Ai että. Tai siis pakko maistaa ihan tätä koko ruokaa. Siis... On kyllä hyvä. Aivan uskomattoman makuusta. Siis oikeesti ihan rehellisiä kun ollaan, niin en oo koskaan syönyt näin hyvää hirvikäristöstä. Siis oikeesti kun tää on ite tehnyt, niin tää maistuu vielä jotenkin paljon paremmalle. Mulla on niinku kotikotona aina tosi hyvää hirvikäristöstä, mutta... Oo, tää on kyllä jotakin ihan taivaallista. Kiitos jos katsoit videon ja muistakaa tosiaan se, että tosiaan kun on 1000 tilaajaa täynnä, niin sitten tulee se meidän love story. Koitetaan, että se tulisi mahdollisimman nopeaa, vaikkapa olisiko liian tiukka tämän kuun puolella? Olisiko siinä 4 päivää aikaa? 3 päivää julkaisun jälkeen? No ei, se on vähän liian tiukka. Ensi kuun aikana 1000 tilaa täyteen, niin sitten. Joo, kiitos. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!